Hyvät suomalaiset, lämmin tervehdys täältä Ugandan lähetyskentältä. Meillä Pertti Söderlundilla ja Ilkka Salmisella on ollut erinomainen mahdollisuus tehdä työtä yhdessä Gospel Fire Internationalin johtajan Peter Fransin kanssa. Vuoden 2015 aikana mittavat evankelimistapahtumat Pohjois-Ugandassa oli suunnattu Länsi-Niilin alueille, jotka ovat vähiten evankelioituja. ADF ja Koni-sissien julma toiminta on ne aiemmin estänyt. Mutta nyt Reinhard Bonken lahjoittama evankeliumin rekka tiiminsä kanssa on päässyt läpi. Alueina muun muassa Kitkum, Adjumaani, Mojo, Tseu ja Jumpe. And we're reaching the hardest of hardest places that are so hit with trauma. And we were preaching the gospel of our Lord, and wonderful things took place. People that have been struggling with fear. That fear is going to leave today. It has been so powerful that we had a crusade in the town. The preaching was so good, and we had many people that came to the Lord. Wash my sins away. And my name is Mania Mary. I got saved last year, 2015, when JFI came. I got saved at the crusade ground. I was suffering from liver problem, and now when tested, my liver had gone to normal position. In my church, I was privileged to have new converts who have come as a result of the crusade. And more so, initially we were not having students attending our church, but as GFI went to Meto Senior Secondary School, nowadays our church is populated. And even they came at a time when Moyo need a real crucial encouragement, because it was the time when there was a border issue of Uganda and Sudan. Julistus Jeesuksesta Kristuksesta sai tuhannet ihmiset kokemaan pelastuksen, parantumisen, pyhällä hengellä täyttymisen sekä eheytymisen traumoistaan. Useita satoja kastettiin uusina jäseninä seurakuntaan ja lasten tilaisuuksilla oli oma merkittävä paikkansa. Jumben kaupungissa, joka on 98% muslimialuetta, avaimena oli jalkapalloottelut. 10 eri tiimiä Puuman kentällä taisteli paremmuudestaan. Tämän tarkoitus oli luoda hyviä suhteita ja ystävyyttä, jakaa Jumalan rakkautta nuorten keskuudessa. Jalkapallokisa avasi mahdollisuuden julistaa vapaasti evankeliumia. Voittajat palkittiin kokouspaikan päälavalla. Jumben kaupungissa, jossa on ainoastaan yksi karismaattinen anglikaanikirkko, evankeliumin kampanjan jälkeen kristityt sekä muslimit tulivat läheisemmäksi toisiaan. Kaupunkiin syntyi rauha. Kampanjan jälkeen syntyi myös luottamus muslimijohtajien ja kristittyjen välillä. Olemme voineet nyt myöhemmin pitää opetustilaisuuksia muslimijohtajien imaamien kanssa. Opetuskirjanamme on ollut Uusi testamentti, jonka myös lahjoitimme kaikille imaameille. Tämä kaikki on sujunut sovussa ja rauhassa ja hyvässä yhteisymmärryksessä. Tämä on myös hyvä osoitus maailmalle, miten voidaan rakentavasti kohdata muslimit. When we interact between Muslims and the Christians, it actually wipes away that thinking that we are enemies. And they were starting to really look and study the scripture, not to try to find contradictions, as they sometimes would want to call it, but to find the truth. We will be coming to Finland, and we will be in Finland from the 21st of October to the 6th of November. And I look forward to really sharing my heart for missions again and seeing young people line up to say, I'm ready to give my life again
for the things that God wants to do on the mission fields. Pertti. Ja Ilkka Ugandasta. Ja meillä on tänään teille todella mielenkiintoista kerrottavaa. Kohta me tulemme Suomeen ja meidän mukana on Peter France, joka on ollut kanssamme tuolla pohjoisissa suurissa crusadeissa. Meillä ei ole aikaisemmin ollut mahdollisuutta mennä pohjoiseen. Miksi? No, toi Länsi-Nilin alue on ollut aina sissien aluetta. ADF ja KONI ovat yhdessäkin välillä tehneet todella tuhoisaa työtä siellä kansalaisten keskuudessa. Mutta nyt, kun on ollut rauha maassa, on avautunut mahdollisuus mennä tuonne ja ollaan rukoiltu, että Herra, auta, että me päästäisiin näille alueille, mitkä ovat olleet lähes evankelioimattomia, eikä ole sinne päässyt aikaisemmin. Ja nyt meillä on 7 sarjaa ollut tämän Gospel Fire Internationalin kanssa. Peter France on lähetyslapsi niin kuin minäkin, ja me ollaan tunnettu toisemme lapsuudesta asti, ja on mahtavaa, että hän semmoisen ison rekan kanssa on tullut, ja hän keskittyy täysin Itä-Afrikan evankelioimattomien alueiden evankelioimiseen. Ja nyt siellä on avautunut työ. Jumben alueella, mikä on lähes 98% alue, jossa on vain muslimeja, ja ne on yrittäneet, se on ollut suljettu alue evankeliumille, mutta nyt se on avautunut. Miksi? Kerro mulle, hei Ilkka, kun sinä olet opettanut näitä erikoisia ihmisiä siellä. Tässä oli muuten yksi, joka avasi Jumben, oli jalkapallo. Kaikkialla rakastaa jalkapalloa ja Peter Francein porukassa oli jalkapallo, joka järjesti ison turneen, mutta meillä oli iltaisin tilaisuudet, jossa tuhansia ihmisiä mukana. Ja nyt sen jälkeen, kun ollaan käyty siellä 2 kertaa opettamassa näitä muslimeja, Raamattua, Uutta testamenttia, viimeisellä kertaa me porattiin todella syvään ja ajateltiin, saa nähdä kutsuuko enää. Mutta kutsu on jälleen heinäkuussa. Tästä ja monesta muusta te saatte kuulla, kun me tulemme Suomeen. Peter France, hänen vaimonsa Pertti, ja me ollaan siellä, ja ole paikalla. Näin on.